Ja sitten jäätiedotus. Jäätilanne on lähes ennallaan. Perämeren pohjoisosassa on 40–55 senttimetriä paksua haurastuvaa kiintojäätä Kemin edustalla Kemi 2. Oulusta Kattilankallaan on avointa ja siitä Oulu 3 on haurasta enimmäkseen tiheää ajojäätä. Raahen edustalla on hyvin tiheää ajojäätä, jonka joukossa on paksuja lauttoja. Ulompana on 30–70 senttimetriä paksua paikoinen runsaasti ahtautunutta osittain haurasta jäätä. Ruotsin rannikolla on laaja avoalue, joka alkaa Malörenin lounaspuolelta ja jatkuu ohi Merenkurkun. Perämeren eteläosassa on saaristoalueella lähes avointa. Saariston edustalla on 10–15 merinpenin kulmaa leveä vyöhyke, 30–50 senttimetriä paksua hyvin tiheää ja ahtautunutta ajojäätä, ulompana on avointa. Merenkurkussa on avointa, Norrskärin luonnoan harvaa haurasta ajojäätä. Selkämeren pohjoisosassa on Ulapalla Norrskäristä noin Sturkalegrundin leveyspiirille 20–50 senttimetriä paksua harvaa ja haurasta ajojäätä, jonka joukossa on paksuja lauttoja. Suomilahdella on avointa. Jäänmurtajat Sisu, Kontio, Sisu Otso ja Kontio avustavat Perämerellä. Liikennerajoitukset Tornioon, Kemiin, Ouluun ja Raaheen avustetaan vain jääluokkaan 1.